Elikkä moi! Täällä taas. Mut siis mä ajattelin, että mä en ole nyt ehtinyt tehdä mitään kunnon esittelyvideoa. Niin no mä voin nyt esittäytyä. Elikkä mä tein nyt semmosen videon. Ja elikkä mun nimi on Henna. Mä oon 14-vuotias. Mä oon tosi iloinen ja piirteä. Ja en ihan niin villi, mut ehkä vähän. Siis sitten, no mä keräilen leffoja. Se selvii varmaan mun siitä ostos- ja joululahjavideosta. Eli mä tykkään sika paljon. Sitten mä tykkään musiikista paljon. Sitten mulla on 2 lemmikkiä. Tai no, niin. 2 koiraa. Suomen Lapin koira ja Tiibetin spanieli. Ja toisen nimi on Bele ja toisen Ahti. Ja mun lempisarja, TV-sarja, on Glee. Ja mun nää idolit. Mulla on 3 idolia. Yksi on Lea Michele. Sitten toinen on Meghan Trainor. Ja sitten yksi on Ariana Grande. Joo, kaikki on sille oikeesti kuin Ariana Grande. Mut siis mä tykkään sen tyylistä ja sitten sen musiikista. Ja. Niin muuten se Hick, se elokuva. Se oli täyskymppi. Siis se oli niin hyvä elokuva. En mä tiedä, siis, tai sit teki hyvän. Teki ne 3 näyttelijää, ne päähenkilöä, teki siitä hyvän. Jos olisi ollut eri näyttelijät, ei se olisi varmaan ollut niin hyvä. Ja sitten se Battle of the Year, sekin oli ihan hyvä. Mut ei niin hyvä kuin Hick. Ja sitten vielä The Call. The Callkin oli ihana. Mut semmonen vähän ällöttävä tai semmonen. Sitten mä katsoin se vielä, kun mä söin samaa. Sitten mä oon silleen, Mut kiitti, et katoitte. Kiitti, et seuraatte. Tykätkää, seuratkaa. Ja seuraavaksi mä ajattelin, että me tehdään mun kaverin kanssa. Nyt jossain tällä tai ensi viikolla me tehdään se matokarkkihaaste. Niin. Se sit tulee tänne näin. Mut. Moikka!